Jokinen toisillaan. Ja Jokinen, Jussi Jokinen jälleen häikäisevällä pelilukun taidolla tarjoilee tälle ilmiömäiselle maalintekijälle maalinteko paikan. Sieltä se lähtee ja katsokaanko nämä veljekset toimivat tässä tandemina. Ja sen jälkeen Laine liukuu väkisin sinne ja pistää vailan jäähän. Ja sieltä tulee Jussi Jokisen nappisyöttö. Ja Patrick Laine kajauttaa turnauksessa jo viidennen maalinsa. Häikäisevää peliä.